Meikä seuraaja Susanna Paananen pyysi mittatilausbiisiä ja tuli studiolle ja mulla ei ole perkele vihkoa mukana. Eikä kynää. No kynää, mutta ei vihko, mutta anyway, tää vissi että freestylia. Ja, mulla annettiin aihetta myös, että mistä mie nakkelen, niin joo. Karuselli pyörii. Niin. Kalusa kakka kukekki kala kukkala ei kukka saa selvä kun meikä ei oo mukana. Ei tässä oo kuka vaan rauta naama. Meikä menee lupaamaan että karuselli pyörii lapsia jaloissa hyörii. Ilikalla aina on työ siis niin helvetin kova. Oliko se Niina joka tarvii lomaa pieniltä lapsilta. Ei kannate astella varpaiden päälle koska ne huutaa ääneen niin helvetin kovaa, että meikäläisellä itkua porraa. Sitten vaan jodlaan, jidlidudidlidudu konttaan. Ei se ollutkaan Niina, se oli Jonna. Minut poltetaan tästä varmaan roviolla. Elämästäni heitetään noppa kolikolla. Elämä, se on kovin homma. Ei se ollutkaan Niina, se oli Jonna. Minut poltetaan tästä varmaan roviolla. Minun heitetään noppaa kolikoon. Mitä vittua oikeesti, hä? Let's go! Tien, että lapsista voi tulla stressiä, silti ne sydämessä soi. Ja niin se homma pitää aina mennä. Ei lapsille pidä antaa kenkää. Ne on sydämessä syvällä, siksi meikä kertoo tätä kynällä. Ja ilman freestylin saan nakkaa, vaikka tiistaisin vaan. Elämä, sitä pitää vaalia, niin sie aina kuljet kohti maalia. Älä ole niinku sie olisit saalina, älä oo niinku maamiina. Ei se ollut Niina, se oli Jonna. Minut poltetaan taas varmaan roviolla. Heitetään elämästä noppa kolikolla. Elämä se on kovin homma. Ei se ollut Ilkka, se oli Jonna. Minut poltetaan taas varmaan roviolla. Heitetään elämästä noppa kolikolla. Elämä se oli kovin homma. On vieläkin. Ei mitään. Jonnalle ja Ilkalle terveisiä rautanaamalta ja tsemppiä, jaksakaa. Lapset on parhaita, vaikka haasteita tuokin. Ciao! Proo!